terveisiä Lahdesta kaikille tutuille Turkuun ja hieno tää juttu mikä täällä on ja onnittelut kulttuuripääkaupunki paikasta ensi vuonna ja siellä nähdään ja Turun murre on ihan paras ja mahtavaa, olen sitä opetellut tässä ja itse muutan Turkuun alkuvuodesta, nähdään siellä, Turku on paras. No niin, terveisiä lappeenrantalaiselta täältä Lahdesta Turkuun. Turku on oikein kiva kaupunki ja siellä on oikein hyvät kahvilat. Terveisiä kaikille Turun kommunisteille. Hei Markku Into, jatka samaa linjaa. Terveisiä Turkuun Lahden yhteiskoulun Ysiaalta. Lahdesta terveisiä Turkuun. Se on nuoruuden kaupunki. Siellä on menty kihloihin ja siellä asuu hyvin monta opiskelukaveria. Kaikille riitoille terveisiä. Siellä on monta lukiokaveria riittää. No terveisiä Turkuun siskonpojille ja Vesan vaimolle myös. Kyllä Turku kiva kaupunki on. Kun mä olin aikoinaan Ruotsissa Ellemerikssonilla töissä, niin tuli siinä sitten yölaivalla, kun tultua Turkuun, niin päivällähän siinä kävi parturissa Turussa, koska siellä oli paljon halvempaa tukanleikkaus mitä Tukholmassa. Ja Turku oli oikein kaupunki, no en tiedä, tietysti ja se nyt on kaupunki, vaan onko se enää sellainen kuin se oli silloin, kun siellä oli raitiovaunut. Mä en voi Turkua moittia millään lailla, että kyllä Turku on kiva ja turkulaiset kans kivoja ihmisiä. Terveisiä